Can I introduce you this very talented guy straight from Switzerland? Mr. Killjoy, Mike! Can I tell you the story between me and you just really quick in Finnish? Okay. Vuosi oli joku 2005 ehkä. Oltiin Sveitsissä keikalla. Mike oli ehkä ton kokone. Ei osannut sanakaan englantia. Sitten tuli takahuoneeseen. Dikkaili kovasti Lordin kitaa. Meni pari vuotta, mentiin uudestaan samaan paikkaan Z7 Sveitsissä. Kaveri oli tietysti pari vuotta vanhempi. Rupesi juttelemaan mulle englantia. Sanoi, että hän on 2 vuotta opetellut englantia. Että ensi kerralla, kun hän näkee muut, niin hän voi jutella mun kanssa. No sitten fast forward. Kaveri opetteli soittaa rumpuja. Niillä oli bändi. Ne oli lämmittelemässä Lordia, joku kiertui. Mä en ollut enää silloin bändissä. Mut sitten se ei riittänyt. Kaveri lähti siitä bändistä pois ja perusti bändi, missä se soittaa kitaraa ja laulaa. Keneltä ne ei ottanut mallia. Mr. Killjoy. Aika kova on! Tää on Lordia. Dedeik-albumilta. Tää ei ollut edes varsinainen levykappale, mutta nyt tästä tuli vinyylijulkaisu ja tää on siinä mukana. Minä ja Aamen Jussi sävellettiin tää biisi ja Tomi Lordi teki tähän sanat. Tän nimi on Hate at First Sight. Rabbi is calling. What for lovers' drama?
Mitchell.